Miksi mä jäin tänne hissin pohjalle? No pulse. Her heart has stopped. She ebbs. If we lose her, we lose all. Täällä taas. Okei, nyt toimii. Miraculous secretion. Make haste. Join now as we imbibe the extract. Yes. A human is needed. Ja sitten rituaali epäonnistui, koska Flippeni häiritti sitä. Ja Alyx kuoli. Ei kai. What? Ei kai. Joo, joo, ai jumittu. Nyt naputellaan se sitten. Ei, ei hetkin, nyt tapahtui jotain. Toimi. Henksi meni siihen. Joo, toimii. Mä oon sitten jumissa täällä, kun mä en pääse tätä pois. Hyvät sulla. No klippiä vaan. Alyxin sisäistä kauneutta. Mä en tiedä, mitä se no klippi tehdään. Huomattekö te? Eskiä, sit laita, kirjoita siihen konsoliin. No, no clip. N-O-C-L-I-P. Dr. Freeman. Vai onko sulla konsoli? I realize this moment may not be the most. Hei, se on taas tää tyyppi. For a heart to heart. But I had to wait until your friends were otherwise occupied. There was a time they cared nothing for Miss Vance. When their only experience of humanity was a crowbar coming at them down a steel corridor. Yeah, saattoi olla, ehkä olla vähän. I plucked her from Black Mesa. I acted in the face of objections that she was a mere child and of no practical use to anyone. I have learned to ignore such naysayers when quelling them was out of the question. Still, I am not one to squander my investments, and I remain confident she was worth far more than the initial appraisal. That's why I must now extract from you some small repayment owed for your own survival. See her safely to White Forest, Dr. Freeman. I wish I could do more than keep an eye on you, but I have agreed to abide by certain restrictions. Well, now listen carefully, my dear. When you see your father, relay these words. Prepare for unforeseen consequences. Mielenkiintoista. Jahas. Sisters. Her mortal form has regained. Mä oon taas jumissa. An immeasurable loss. Oh God. Lie still. Oh. Oh my God. I thought for sure I was dead. The Combine Hunters caused traumatic injury. A hunter. So that's what it was. We knit shattered bone and restored circulatory integrity. Yet it was a free man who retrieved her vortescence. Yeah, that's Gordon. How long have I been out? A matter of hours. Take cover! Hours? Take cover! We've got to get moving. A moment longer. But we have to get to White Forest. It's vital. No fear. We will put you on the right road. Now, try carefully to rise. Whoa. I don't know what you did, but I have a feeling I'm lucky to be here. Come then. I will get you on the path to White Forest.
Let me in! Nyt näyttää paremmalta. Näyttää oikealta. Siinä on taas gnome. Siinä on gnome sulle. Jee. Yeah. Tullaan. Jaha, kompine. Understand our urgent need. What are we waiting for? Metässä. Se näyttää vihreältä. Take shelter near the repellent device. Jaha. Ouch. Kaksi bossia. Ai. Tänne keskelle pääsee turvaan. Heittelee vaan autoja. Meillä on näitä... Joo, mulla on näitä miinoja nyt. Ei enää luota ja mihinkään.
Au. Se heitti kaivosvaunu mua päin. Pörkele. No mä kuolin, niin mä saan tota kohta lisää luot. Ouch. Ja heti. Oho. Joo, ne on vähän vaarallisia. Varastaa autoa. Joo, ne heittelee kaikenlaista varaa tänne meidän päähän. Okei, toinen kuoli. Yes. Ja taas. Ouch. Hyvä. Yes. Noni. Nice work, Gordon. Sorry couldn't be more help. I'm still a little weak. Kumpinen aluksia lentelee. Well done, Freeman. Freeman, you dispatched those guards with great dispatch. Come now, the vehicle we seek is in the encampment above. All right. Water County käyttää ihmisten teknologiaa. Joo. Ja, se hissi jumissa. Totta kai. Täällä on muuten headcrabia. Myrkyllisiä sellaisia. Se pitää silleen manuaalisesti. No ne. Mukavaa. No niin, tämä hissi toimii. Otan sanani takaisin. Jutkus. Train. Tuli, sanoit just sopivalla hetkellä. Joo, nää hissit on vähän vaikeita. Jos henksi pistää guard modin päälle. Niin, tai sitten vaan yksi menee hissiin ja muut teleporttaa. Mut se ei välttämättä kato toimi. Voimme koittaa. Okay. Kyllä se nyt tarpeeksi pidemmän pitkälle menee, niin sitten ainakin teleporttaa. This lift will carry us to where the vehicle awaits. Okei, mä laitan kaattonen päälle.
Niin, all right. Mites me nyt tehdään tästä? Kuullaan. Ollaan vaan tässä tosi keskellä, mahdollisimman keskellä, niin... Päkää vaan sitä nappia siinä. The sentries should have spotted us by now. You think the Combine found them? Such a theory is hardly far-fetched. Oho, oho, mitä? Tämä toimi. Yes, me selvittiin. No niin. Yes. Noniin, ne näyttää elävää. Joo, kaatui koko peli äsken. Okei, mennään vaan eteenpäin. Kato, mikähän tää gnome-juttu on? Niitä on nyt täällä piirissä. Tää on vitsi. Easter egg. Gnome on minulla nyt. Combine found them all right. But zombeja. Put in themselves. Lisää hissejä. Ah. Haluatko sinne tarkkuuskivääri? Tää kato, tää ei kuoli kai vain omaa persettänsä. Nyt siinä on sisällä. Täällä on joku jäänyt huolto-oven väliin. Joo. It appears he attempted an escape, but made it no farther. Tässä ei toimi samat vitsi kuin tuossa. Well, if they got it over there, maybe we can jump it back to this side. We recommend the Freeman. Sehän pystyi tekemään tuossa Skyrimissä semmosen glitchi, että kun sä otat niinku joku esineen kantoon, niin sä juokset vaan täysillä jotain seinää päin, niin sen esineen kanssa sä glitchaat sen seinän sisään. Joo, nää on näitä. This mounted gun may prove useful. Se varmaan alyksille se tykkää. Musta mä pelasin kanssa Skyrimia, sit siellä oli joku itemi, mikä oli joku seinän takana, mihin ei niinku normaalisti päässy, niin sitten mä se oli ainoa, mistä sen pystyi löytämään, niin sitten klitsasin itteni sinne sisään. Jollain vitu sangolla tai jollain tommosella. Well, Gordon. Nice. I guess it's all up to you. Here, I'll get this field down. Se vei noin piikit tossa edessä. Good luck, Gordon. Sitten vaan piikin jäljet. Eteenpäin vaan. Oh, nyt ollaan reudalla. Onko täällä hittejä? Joo. Joo. Saanko tuon oven auki vai? Pitääkö täältä kiivetä? Ei. Täällä on takana joku. Aa. Kuolee, jos niitä heittää tuolla Garden Gnomella. Puutarhat on tulla. Nice. Siitä alas.
Okei. Okay. On se sniperi? Oh. Joo, se on Alyx. Tuo jää. Mikä toi on? Ah, kato, se on kieliä. Oho, täällä on vähän enemmänkin. Älä ammu. Mitä vittu? Noni, katsokaa ja ihmetelkää. Nice. Mihin vittu te menit? Täällä on ovi. Hyppäsitkö sä alas taas sen? Missä se... Sä alas, mä vaatin puttaa ryhdyä. Noni. Okay. Nytpä tietysti. Oi voi. Zombine. Ei ehtinyt räjäyttää itseään onneksi. Tuolta saa jotain. Oi vittu! Niin mitä? Tuli ei, tässä oli yksi ovi, niin täältä saa. Okei. Okay. Okay. Täällä on jotain sieltäjä vielä. Jerikkua. Räjäytän. Anna mennä vaan. Myöhemmin. Tulkaa, tuu vaan. Ei ku... tuu vaan pois. Kun mä tota... Noni. Yes. Jaa, se olikin. Räjähdin omaan miinaan. Mä mietin, että räjähtääkö tohon niinku ite tohon omaan, mutta ilmeisesti. Näin mä. No, nyt se selvisi. Tieteen nimissä. Joo, tieteen nimissä. Jos järkevämpää olisi antaa Alyxin hoidolla noin. Ja sitten täällä on myöskin näitä kaasujuttuja. Se tapahtuu. Mitä tapahtuu? Oli kaasu. Granaatti. Mitä tapahtuu? Mä en nähnyt. Mä en tiedä jostain. Sitten puhutaan yhtäkkiä mun perseessä, että menin eteenpäin, niin mä läjään. Joo, se oli mä. Se oli minä se tuli. Sori. Se. Olen ihan samaa mieltä muuten. Ai toi sirkkeli. Siis pitkästä aikaa niinku... Se on hieno. Itse on nähnyt tota, että... Joo, niitä ei hirveesti ole tässä osassa. Jep. Näin on kyllä hauska leikki. Tää varmaan jo Gravity Gunilla vetää joku. Ouch.
Siinä on opetella. Aluksi hoitelee niitä. Granaatti myös. Tuolla, täällä on HP. Oikaa granaatti kesken. Ouch. Niin missä oli HP? Laatikko oikealla. Sillä kulmassa. Täällä on lisää, täällä on lisää. Täällä on teille lisää, jos tarvii. Graafi. Tullut huonoja valintoja tässä pelissä. Ryömivä tommonen vitu ulisio. Tää vittu. Täältä saa shotgunin luoteja täältä. Yes. Aluksi hoittelee. Jaha. Toi on ilmeisesti... Jaha. Au. Heti räjähtävän tynnyrin mun päälle. Ouch. Oh shit. Helttiä jompikumpi. Mä ottaa. Jos sulla on, niin heitä. No niin, flippenin. Flippenille jo. Konepistoli, ammuksia ja granaatteja. Oliko ammuksia mulla? Ei
leg! Sinne se tippuit. Okei. Nehän voi gravitikanilla vetää tänne. Jos flyppeni työnnät sen veteen, niin... Vittu mä kuolen. Kai se HP:tä. Pelastin sut. Okei. Mitenköhän tonne pitäis päästä? Oho, mä lähetin sinne teille tommosen. Ihan... Joo, ihan ok. Täällä on yks tämmönen. Heitä vaan toi siihen vielä. Tuossa on toinen täällä. Anta vaan tosta edestä. Edestä tuosta itelles. Se. Se ja sitten mä tuun tähän keskelle, mä annan täältä perästä sulle. Joo. Joo. Oliko sitä supermyrkkyä tää? Tossa on taas toi. Töräiskii veteen toi aluksi. Ihan terve. Koska meidän yrittää tää, pääsekään tähän punaiseen kontille. Tuon tikaa puuttossa vieressä. Hmm. Ah, sori. Ai. Headcrabi tappo. Mites me nyt? Taas näin. Näin, ja sit tonne vielä, niin sit ois kaikki. Sit ois tikkaat. Noin. Nice. Oliks kannustaa meiltä? Granaatti! Mä katsoin poispäin sitä niinku se suojaisi mut. Se on ainakin moraalinen suoja. Ei vaan, se on moraalinen suoja, että heittäytyy sen granaatin päälle. Niin joo. Niitäkin sotilaita on, jotka on siitä selvinnyt. Aikamoista. Löydettiin auto. Oho, jotain tapahtui. Mitä vittua? Järisee. Älä heitä sitä pois, semmonen auto, meidän auto. Ah, okei. Meinasit työntää sen pois. Okei, okay, pystyttekö te tekemään tolle jotain? Tai siis millä? Vaan ei kun niin joo, toi pitää, tää on taas näitä tasapainottelutehtäviä. Tähän suuntaan pitäis päästä, mutta... Toi silta on vähän vinksimuoksi. Kai. Tai sitten skripti pukas taas.
Ja me voidaan siirtyä seuraavaan tasoon. Niin, se voi olla, että... Katsotaas. Okei, nyt tapahtuu jotain. Onneksi sä oot niin... Mä oon sit aika... Läski. Hatarassa paikassa, et... Tää on se cliffhangeri. Jep. Pitäis auto saada... Okei, mä työnnän nää autot täältä puolelta pois, niin tää pitäis tasapainottua varmaan. Vahva ehkä. Noni. Jep. Vähän liikaa tasapainottua. No joo, ei se... Hyvinhän se menee tuolla. Sitten vaan kyytiin. Niin joo, päästäänkö me? Tätä ei... katolle. Joo, tätä ei ilmeisesti ole ihan suunniteltu kuitenkaan. Sitten, tuossa on vaan alyksille paikka, niin... Okei, tää näyttäis... Oi, oi, oi! Oi, kato! Nois. Aluksi sinne pitää avata ovi. Aluksi ei tykkää autosta. Ei tykkää. Shotgun. Oh. Unless you want it. I fear a more urgent errand demands our attention. There are advisors yet unhatched. Eikös tienaisen sydämme on hieno auto. Jaha, olikko. But be wary that others may use it as well. I can't tell. Se yksilmäinen rintakylpäinen alieni. Joo. Itse asiassa sinnehän on kolme silmää. Ei kun neljä. Oo! Näettekö te? Neljä. Sä antoi pusun sille. Joo. Lyppeni on kade. Eiks kuulosta häirintöä? Mitäs nyt tuntuu Nikola, kun... antoi pusun toiselle miehelle? Me ei tiedetä mikä sen sukupuoli on. No, se oli arvottavissa.